Eräviikingeistä Kim Sällström. Sitkeä taistelu tänäänkin ja toinen kiinnitys sinne välieräpaikkaan ja sarja venyy 5. peliin. Melkoinen taistelu. Mikä on sinun näkemys tämän ottelun kulusta? No vähän niin kuin sä sanoit tuosta, kova taistelu. Molemmissa täällä kotipeleissä saatu hyvä startti 3-0 siitä ja vähän jo tuossa kauhistuttu, että meneekö tämä nyt samalla lailla taas kuin edellinen peli, mutta sitten saatiin tosi tärkeä siinä se 4-2 maali ja täytyy nostaa hattua noille daameille, ei ne anna periksi ja se on hyvä merkki meille. Niin, sarja alkoi 2 tappiolla, mutta te olette löytäneet aika hyvää flow-tilaa ja voittamisen siemenen tuolta pelistä. Mitä asioita pitää sunnuntaina esittää Turussa, että välieräpaikka lähtee Eräviikingeille? Kaikkea sitä, mitä nyt on viimeisessä 2 pelissä saavutettu, niin niitä ei pitäisi nyt menettää. Selvä homma. Kiitokset Kimi ja tsempit sunnuntaina. Kiitos paljon.